Morjesta kaikille, se on Nikets Discoff täällä ja tänään mä kuvaan video, kun mä menen heittämään. Mä en tiedä heitäks mä koko roundin, koska tulee aika nopeasti pimeätä. Huuri, täällä ollaan. Ja huomasin, että tuli heti paljon pimeämpään, kun mä kävelin tänne. Kori on tuolla. Joo, eka kiekko olisi Schusterikin D2. Mä en oo kyllä paljon venyä täällä, mutta... Mä pikku hyssy sinne vaan. No niin, kori alla. Tulehan sieltä pöörti, kato. Christian Speed. PA1. Oi hemmetti, alarauta. F2 Proto sinne vaan. Pikku neppi puuhja. Fuksilla kori. Ai ai. Feidaa. Ihan helppo. Ok, mä ymmärrän. Oli tarkoitus heittää vaan läpällä M4 tonne. Pikku foreantsa tonne korjaan. Sinne se kilautti. Se oli toka heitto, niin sitä ei lasketa. Kato, siellä se on. Ja tossa on mun... No, tästä ei nyt hirvittävästi paljon näe, mutta täällä se on korissa ja... Täällä on virallinen jahan se jäät siihen. Oi, melkein meni. Herttinen. Ei kannata ikinä luottaa vaan suuri. Ai, se meni liikaa. Ja osuspuu. Ja korjaalla. Joo, ei ihan korjaalle mennyt, mut... Te tuutte varmaan nää... Te näette varmaan mut. Voi hemmetti mun putti. Nippa, ala osu. Ohoi, jes. No niin, päästään. Se on joku 30 metriä vielä korille. Ja yritän heittää korin alle enkä tohon ojaan, koska ojan aika lähellä. Ja mä heitän korin. Ei. Toivottavasti se ei nyt rollannut, mutta se meni vähän liian pitkälle. Toivottavasti mä en osu nyt tota kameraa. Mieluummin korisi. Helppo birdi, jumaleissa. Herra jöösi. Mitä näin mun putit on? Mä liekäs, vaikka täällä on kylmä. Tää on 96 metrinen väylä suoraan ja sit oikealle, niin katsotaan minne tää päätyy. Feidaa, älä osu näihin. Joo, se on 20-30 metriä korista. Ai, alarauta. Hup! Oi. Nyt on meidän väylä, ketä on 9. Isokätinen väylä, eli mulle tarkoitettu. Oh.
Oi hemmetti, se flippaa. Ei käänny. En mä nyt noin pitkällä halunnut. Joo, mulla on vaan 39% akkua. Pikku hyssä tuli vaan, tossa on noit puita tossa. Tää on tokarivi. Yleensä heitän tohon niinku näitten rivien välissä, mut näköjä tuli pienellä hyssällä tänne sitten. Korjaa suoraan edessä, mut tossa toi yksi koivu, mikä pitää väistää. Eli ihan oja tietysti pitää väistää, niin katsotaan miten se menee. Joo, se on Niket täällä ja heitin just äsken ysiväylä. Joo, tää on puttasin paari, koska mulla oli joku 15 metrinen putti suunnilleen. Vai oliko se enemmän, mut jäi vähän vajaaks pea ykkösellä. Mut puttasin alarautaa tietysti taas. Siis taas birdi, mä oon oikeesti niinku liekeis. Herra jessus. En näytä puhelinnumerot. Mut mennään yksitoista väylä. En kuvaa varmaan näitä kahta viimeistä väylää, koska täällä ei näy mitään. Mä en edes siten kohta nää. Siis oikeesti pitää kuvaa näin lähellä. Näkyy jotain. Mut jos kun katsoitte ja pelasin -7, mä sain 11 väylää, mä sain paarin ja 12 väylää pistin kori alle. Et mä voin sanoa, että mulla oli tuuri kantoi mut -7.